morjes, tervetuloa taas mukaan. Tänään on nättipäivä, tehdään vähän jäähuoltoa ja sitten meillä on illalla toi tapahtuma, kynttiläluistelu. Niin pistetään jää oikein kunnolla primaan kuntoon ja katsotaan siitäkin sitten. Saatte illan tapahtumasta vähän pätkää, että minkälainen fiilis ja meininki meillä on. Tervetuloa mukaan. Katsotaan pikkusen aamuin setappia vielä. Eli meillä on kartioaura edessä ja se Motolalla on liikenteessä ja sitten toi jäähöylä tossa perässä ja saadaan sillä toivottavasti hyvä jälki. Joo, vähän on päässyt railoja syntyy jäälle, mutta mikä menee poikki, niin nehän ei haittaa mitään, mutta radan suunta sit pitkittäistä on vähän huonompia juttuja. Jes, sitten olisi höyläykset tehty ja otetaan vielä pikku putsit loppuun ja sitten on rata valmis.
Se alkaisi olemaan siinä ja katsotaan illalla, miten saadaan porukkaa paikalle. Tapahtuma saatu käyntiin ja hyvin on ryhmää löytänyt jo paikalle ja ulkotullet valaisee, radan vierustaa ja muutama jätkän kynttiläkin tossa palaa kivasti. Niin tulee varmaan aika makeen näköistä, kun saadaan vähän pimeämpää. Palataan vielä asiaan. No niin, meillä olisi tapahtuma ohi ja oli kyllä todella onnistunut. Tosi paljon positiivista palautetta saatiin kaikilta kävijältä. Meillä oli veikkaus, että meillä oli satoja kävijöitä tänään. Mahtava fiilis ja tunnelma radalla ja iloisia ihmisiä. Ja aika paljon sai. Meikäläisellä meni tuossa mönkkärillä, kyydytin noita lapsia vähän kärryssä ja pikkusen aikuisiakin. Ja tosi hauskaa kaikilla ja järjestäjiltä kunnalta tuli positiivista palautetta ja kaikkinensa onnistunut tapahtuma. Ja varmaan tehdään vastaavaa myöskin jatkossa. Mutta tää video oli tässä. Tykkää, kommentoi, tilaa kanava. Palataan seuraavassa. Morjens!